Klutka. Kehari. Ruma. Vittu sä oot läski. Sun syntymäs oli virhe. Nisti kusipää. Vitun lehmä. Vittuun homo. Kaikille olisi helpompaa, jos sä tappaisit itses. Painu helvettiin. Tommoset pitäis ampua. Sulla on kiva hymy. Kato moi. Miten sulla menee? Oot ihana. Sä oot tosi tärkeä mulle. Sä oot hyvä just tollasena, kun sä oot. Jokainen Meistä on arvokas.